Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla meille sekä teille selviää, että tuleeko meille tyttö vai poika. Eli tänään avataan tää lappu. Tosiaan mun äiti, sisko ja hänen miehensä tulee tänään ja mun siskon mies saa tän kurkata. Ja sit hän palkkaa näistä oikean. Eli meillä on kaksi tällaista putkea. Toisessa on kliseisesti vaaleanpunaista ja toisessa sinistä konfettia. Mä voin laittaa videon alle, että mistä saa ostettua, jos haluat itsekin tehdä tällaisen. Ja tosiaan mun siskon mies kurkkaa, että mitä tuo lapus lukee. Ja sitten valitsee oikean putken ja sitten peittää ton värikoodin tästä. Niin sitten me posautetaan tää ja katsotaan, mitä väriä sieltä posahtaa. Vai posahtaako mitään väriä? Voihan se olla, että se on jäynännyt meitä se ultraa ja että se laittaa tuonne, että ei kerro, hän ei kerrokaan. Mulle tuli yksi sellainen viesti, missä yhdellä oli käynyt sille, joten mä toivon, että se toivoisi se aika hauskaa. Sekin. Sitten se olisi meille mysteeri loppuun asti. Mä kysyin aikaisemmin Tomakselta, että mitä hän tuumaa, että onko mitään väliä. Hänellekään ei ollut mitään väliä, kunhan tulisi vaan molemmat. Eli siis pikkusisko ja pikkuveli. Hän edelleen on sitä mieltä, että meillä olisi tulossa kaksoset, vaikka ollaan monta kertaa sanottu, että ei ole kyllä tulossa. Isla taas oli sitä mieltä, että ihan samaa, tuleeko pikkuveli vai pikkusisko, kunhan tulee vauva. Ja me olemme Tommin kanssa ihan samoilla linjoilla. Ei ole siis oikeasti niin kuin mitään sellaista niin kuin toivetta kumpaankaan suuntaan. Eikä niin kuin väliä, eikä meillä oikeastaan ikinä ole ollutkaan, että mekin ollaan vaan niin kuin haluttu, vaan niin kuin, että meillä ylipäätään on lapsia. Ja ei ole henkilökohtaisia niin kuin toiveita sen suhteen, että onko ne tyttöjä vai poikia. Kaikki ovat erittäin tervetulleita ja rakkaita. Ja nyt kun tämä on todennäköisesti meidän viimeinen kerta, kun mä oon raskaana, niin ajateltiin, että voisi olla mukava muutaman läheisen kanssa yhdessä avaa toi, koska meillä ei sinänsä ole kiire tietää sitä. Ei ole niin kuin semmoinen olo, että pakko tätä tietää mahdollisimman pian, niin jaksettiin ihan hyvin helposti odottaa jonkun aikaa, että voidaan katsoa tää yhdessä sitten. Ajateltiin, että tää voisi olla hauskaa. Et ainoa mikä tos on, että päästään niinku nimeä miettimään, että meillä niinku tytölle on nimi, mikä varmaan haluttaisiin, semmonen niinku lopullinenkin nimi, mutta pojalle ei olla keksitty vielä yhtään nimivaihtoehtoa. Et se on ehkä niinku ainoa syy, että kerätään sit miettiä sitä nimeä ihan rauhassa. No sillä oli 50% mahdollisuus. Siis toi on hyvä, kun Tommi sanoi tuossa aikaisemmin, kun poksautettiin noin konfetit, että sä tiesit, niin mä oon niin kuin jokaisessa raskaudessa arvannut sen kyllä tosi niin kuin paljon aikaisemmin, ennen kuin ollaan oikeasti tietty. Mm. Ja nytkin mä oon sanonut, että kyllä mulla on niin semmoinen olo, että kyllä meille toinen tyttö tulee. Kyllä. Että jotenkin tosi, se vaan on jotenkin tosi vahva fiilis aina. Olisin ollut yllättynyt itse niin kuin toisesta tuloksesta, mutta ei sekään olisi niin kuin missään nimessä ollut yhtään huonompi, vaan on ihana juttu sekin. Niin kyllä. Mutta osattiin tätä odottaa siinä mielessä. Siinä mielessä tyttö oli kiva, että meillä on nimi valmiina. Niin, kyllä. Sitä ei tarvitse enää pohtia. Niin kyllä. Olemme valmiita. Okei, me tarvitaan ehkä vähän vaatteet vauvalle vielä. Niin. Ehkä nukumapaikka ja... Niin, ja autoistuin ja... Korkeataan henkisesti. Mitä mieltä sä oot muuten siitä, kun nyt te paljon, mäkin oon saanut jonkin verran tällaista, niin kun läppää siitä, että sä haluaisit pojan, kun isät haluaa kuulemma pojan. No ensinnäkin mulla on jo yksi poika. Niin. Ei, siis ei se mulla ollut mitään väliä. Sulla on 4 pikkuveliä ja yksi poika jo, niin. Pieniä poikia on elämä täällä. Kyllä. Joo, ei siinä ei se voi niinku ihan realistisesti sanoa, että sillä ei ole mitään väliä. Mm. Tai niinku sille, että
Että ei ole edes mitään odotuksia sen suhteen periaatteessa, että kumpi. Niin. Patsi tietysti, että pääsee nyt sen nimeä käyttämään. Niin, pääsee nimeä käyttämään. Voi vitsit! Ja mä oon jotenkin, en mä tiedä, hyvä fiilis. Tästä on hyvä starttaa syksyn. Kyllä. Että päästään tekemään ei mitään. Niin. Muista mietin, mitä me päästään niin, tekemään. Me päästään paljon toivottavasti muuttamaan ja pistää elämä kokonaan uusiksi. Ja... niin. Ja ehkä meitä vauvahankintaakin pitäisi tässä pikkuhiljaa rupeaa pohtimaan. Niin, ettei tarvii ennen joulua käydä hakemassa. Niin, koska syyskuu on niin kuin viimeinen raskauden niin kuin keskikolmanneksen kuukausi. Mm. Eli siis syyskuun jälkeen alkaa raskauden viimeinen kolmannes. Niin. Mutta tässä kaikki tällä erää. Me ollaan nyt ihan tämmöisellä höpötystuulella, mutta ehkä me lopetetaan tää tähän. Jep. Kiitos, kun katsoit videon ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi! Moi.